Hengenvaar... Mikä se nimi nyt oli? Oltakas nyt, te sanoitte sen. Hengenvaarallinen saalis. The deadliest catch. Lähdetään hakemaan king crabeja. Se on iso ja ne näyttää tosi pelottavat. Oikeesti, jos sulla vedessä elävä joku alienin kaltainen tai joku semmonen, niin siis king crab on oikeasti todella pelottava näköinen. Mä muistan katsoneeni tätä Jimiltä silloin aikanaan, lukioaikanani jo, josta on siis varmaan 20 vuotta. Mä katsoin tätä silloin ilta myöhäisellä ennen nukkumaanmenoa. Äite painoi jo unten mailla, mutta kun piti olla niin kuulia valvoa, niin sitten katteltiin Jimiltä kaikki näitä roskasarjoja. Niin sit silloin tämä oli yksi niistä. Ja Rekkamiehet jäällä muun muassa, molemmat Discovery-ohjelmia. Ja pyörii edelleenkin, ilmeisesti en oo kattonut vuosiin. Silloin tuli katsottua, oli tosi jännää. Kauheita draamaa niillä, kun ne tyypit meni toisten vesistöille ja niin poispäin. Mut katsotaan millainen tää videopeli on. Career Tutorial, totta kai suoraan syvään päätyyn. Veneen nimi. Edboat. Pitäisikö keksiä jotain uutta viina? Hei, MS Edwin aika hyvä. Boom. Voidaan valita. White Star. Oho, okei. Okay. Liian vaalee tommonen. King Crab, tää näyttää rajult. Fontinkin voi vaihtaa tossa. Toi on tärkeä. Onko Comic Sansia? Ei näytä olevan. Tää voisi olla kyllä hyvä. Ai tää. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Mikäs tää Kontour on? Sä et voi modata sun laivaa. Mutta sä voit modata loputtomiin tätä sun laivan nimeä. Tässä on kaikki ne kustomointit säänsit. Bruh. Onko okay, sit set sail? Raju meininki, let's go. Hello, kaptain Ettu. Tänään on 4.9.2000. Ja aloitetaan meidän ykkösseasoni King Crab kalastuksesta Beringin merellä. Vie 9 päivää. Et offer, tää kapteeni tarjoaa mulle betin. Kuka saa enemmän rapuja tällä kaudella voittaa 5 000? Joo. Ei mitään kokemusta mistään, mennään vaan. Tää näyttää siis muropaketista saadulta peliltä. Oikeesti. Okei. Okay. Joo, 50 000 rahnuu. Tutoriali olisi ehkä pitänyt pelata, mutta joo, mennään vaan. Laitetaan tota fovia. Olikin Quake. Laitetaan tota vähän pienemmälle. Tänne voi myydä noita rapusia. Voidaan ostaa poijuu, grappling hookia. Tarvitaankaan me näitä? Meinaaks toi, että meillä on yksi? Ostetaan yksi. 1+1, okei, meillä on näitä. VD40. White block. Näitä me varmaan tarvitaan. Mertoja varmaan tarvitaan maksimit. Kohti meriä. Hengenvaarallinen saalis. Edelleen voidaan säätää näitä tämän laivan asetuksia. Come on. Tervetuloa! Olemme vesillä. Tutoriali jäi tosiaan pelaamatta, mutta sehän on vaan tosi tylsää. Light switch. Saada laivaa valot. Oho. Eestä vaan kiivetään ylös. Joo. Sitten voidaan istua toho. Ollaan näköjään yksin täällä. Raivostuttavat nämä kontrollit tässä, kun ollaan ruorissa. Kaasua. Mistä me tiedetään, milloin on rapujuttuja? Mestoja. Mihin mulla on menossa? Mennään vaan täysin eteenpäin, I guess. Kunhan maisema vaihtuu. Mitä toi meinaa tossa? Mä en tiedä, miten mä pääsen tästä pois. No, katsotaan. Captain's... Oh, voi herranjumala, täällä voi tehdä vaikka mitä. No niin, täällä on kartta. Täällä on näköjään muitakin, eli me mennään sinne. Sinne siis. Mennäänkö tää tuulta, tää keltainen? Joo, mä haluan mennä tänne. Fast travel. Herranjumala, kiitos peli. Mihin mä fast travelasin muuten? Mä tein jotain. Aha, okei. Okay. Mä painoin vaan ohi. Yhtäkkiä sinne panos miljoon... Ei kun tää on siis meidän se satama. Me käytiin vaan tuon merillä ja sit me tultiin takas. LOL? No niin, nyt me ollaan taas täällä. Okei, okay, hyvä. Heitetään niitä mertoja sinne. Pysäytetäänkö me tähän alus? Pysäytetään alus ensin. Stop. Onks tää pakki? Tää on varmaan niinku neutral. Edelleenkin mysteeri, miten mä pääsen tästä... Ah, okei, okay, Q-nappulasta jostain syystä pääsee pois. Me ollaan ilmeisesti yksin täällä. Rosebot overboard. Täällä olisi näitä. Mulla on tämmönen. Tää pitäisi nyt laittaa varmaan tämmöseen, tää baitti. Drop item kuusta. Bonk. Joo. Toi pitäisi varmaan ottaa jollain tällaisella. Kraanalla. Joo. Joo. Ah, noni.
Ei! Yes! Toho. Mikä toi lokki on? Lauri Lokki. Joo. Sitten. Tossa on joku yksi kohta. Ootas nyt. Tää höyryää mun käsissä. Toho. Hang the bait. Mä en pysty... Ootas nyt. Tiputetaan se hetkeksi, tohon otetaan poiju. Boivo on laitettu. Sitten mä otetaan toi höyryävä kasa. Pitäisikö tää baitti ensin kuulkaa käsitellä jotenkin? Se pitää sulattaa. Mhm. Sitten me saatiin sieltä tommonen baitti. Aivan. Oo, se on siellä. Ja sit tää pitäis launchata varmaan jollain tommosella. Ah! Let's go. Nain. Ah, okei, okay, joo. Joo, köysi laitetaan nyt siihen. Sitten se pitäis varmaan attach. Attachataanko se tästä? Joo, ei tätä. Ei. Aha, sinne meni. Just. Joo. Noni, hyvä. Se on nyt vedes. Me varmaan vaan odotellaan. Tää laiva edelleen liikkuu. Me ei olla ankkuroitu mihinkään. Jossain vaiheessa meidän täytyy... ennä varmaan hakemaan toi. On ollut nyt minuutin siellä. Joko siellä olisi rapui? Mites me ankkuroidaan tää? Noin, pysähdyttiinköhän me nyt? Jep, nyt me pysähdyttiin. Sit laitetaan uusi merta. Lähetään nyt tästä hoitoon. Mitä ihmettä? Taas toi Lauri Lokki tuli tonne. Joo, on kyllä vähän erikoiset kontrollit. Ihan ymmärrettävät. Ropataan toi toho. se tippu sinne. Oi, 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 oi. Hetkinen. Ei. Joo, tota voidaan liikuttaa. Kiva. Ei vielä ole ajankohtaista. Ja tossa on toi, mutta mites me tää saadaan niinku... Kato! Tossa... Ei. Tossa! No niin. Löytyy vipu. Kaikki hyvin. No niin, kaikki hyvin. Kyllä tää tyypit tästä hei. Have a little fit. Kattokaa, tuolla toi meidän edellinen merta onkin jo. Kaikki hyvin. Let's go. Joo, se yksi meni tonne. Me lahjoitettiin se seuraaville. Meillä on yksi poiju vielä jäljellä. Me ostettiin näitä näköjään vaan fiksuina miehinä yksi. Tai siis kaksi yhteensä. Meillä ei näyttää enempää olla. Jep. Eli me voidaan omaa käytännössä pistää kaksi noita. Joo, ihan hyvä. Peittejä on sit senkin edestä. Hyvä. Noin, se on siinä. Muistetaan laittaa toi kiinni. Ja sitten me kipataan toi taas. Sen sai varmaan kipattua täältä, right? Pop. Noin. Sit pitäis kokeilla... saada ne takas meille jotenkin ne. Katsotaas mitä tapahtuu. Mitäs vipuja täällä on? Bensahan meillä muuten loppuu varmaan tästä aluksesta kohta. Tuossa on tommonen bensatankki. Katsotaan, saatiinko yhtäkään kalaa. Siis rapua, anteeksi. Eihän me ei olla kalaa täällä pöytämässä, vaan niitä rapuja. Kohta on kurssi kohti mertoja. Tää näköjään kestää ikuisuuden kääntyy. Katsotaan, mitä tästä tulee. Pikkuhiljaa mennään sitä päin. Ollaan kohdalla nyt. Se me ollaan... Nyt meni kyllä ohi.
Voi, me ollaan sen päällä. Ei mitään, pakilla. Mitäs sitten? Ja tää laiva nyt liikkuu edelleen, mä oon neutral. Tää vaan pyörii. Siis tää vaan pyörii tää alus. Aa, tommonen vipu oli jäänyt jostain syystä päälle. Miksi hitossa? Siis mä... Toi vaan kääntyilee itekseen toi mun nuppi. Taas mennään ohi niin, että heilahtaa. Mä ootan vaan, että joku työntää meidät tuota mertaa kohden. Joo, ankkurin käyttö voisi olla ihan vörtti siis. Kyllä, olette aivan oikeassa siitä, mutta tota... Mä en tiedä, miten sitä käytetään. Vievä eteenpäin. Täysiä kaasua. Oppiihan toi moottori. Ja sit stop. Neutraal. Nyt jos koskaan. Ei riittänyt. No. Vähän kun päästäis eteenpäin. Nyt kun mä voisin co-oppina pyytää, että joku pistää pienen kaasun eteenpäin. Ja ohi mennään. Nyt! Häh? Haa. Ohi. Nyt! Nyt nappasin. Mitäs sit tapahtuu? Onks se tää? Ei, se on toi. Tossa koiler meni päälle. Hyvä. Ja sitten? Mites tää saadaan tohon? Lopeta. Tää on tyhmä peli. Tää pitää laskea. Noin. Sitten. Jes, kato! Rabuz! Yeah, boy! Yeah! 4x500. Mist... Onks toi hyvä? Toi on hyvä. Onks tää liian pieni? Ah, me voidaan ottaa tää tälleen handuun. That's fucking nice. Mihin mä droppaan tän? Tonne. Aha, okei, se sanoo noin. Kato, first catch. Lolla. Okei, mitäs tälle sintille tehdä? Mops, me takas kasvama. 6 baitti sisään, mut meillä ei oo, on poiju. Ensi päälle, omaiset ovat nähneet. On moro. Sit, jäädä hakee toi. Wow, mikä kuvakulma. Wow. No niin, päästi heti jyvälle. Lol, jengi oli ihan, että et osaa. Nyt kohta me voidaan viedä noin meidän 3 rapuamme tonne, tonne satamaan. Boom. I got this, boys. Nyt pitää R-stä loveraa toista, otetaan toi kiinni, laitetaan se toho, sit klikataan se jostain syystä toho ihan uskomattomilla manpowereilla ja kattakaa tätä. Rabums! I have rabums! Meepäs pois koko. Kiitos. Aivan onnettomia saaliita, meidän pitäisi siis käytännössä jättää noin afkaamaan tonne mereen pidemmäksi aikaa. Joten siitä oppineena jätämme tuon tonne ja pistämme ajan vain kulumaan. Katsotaan saadaanko oikeesti joku iso satsi jossain vaiheessa. Se on mops. Sit katsotaas nää läpi. Sieltähän niitä tuli. Tuli kala! Bonus. Ihan hyvin nää. Mikäs tää on? Kala? Ai mun piti vaan klikkailla näitä. Vai? Mikä? Okei. Okay. En todellakaan tiedä. Another one. Mitäs näille kaloille tehdä? Ops. Sinne vaan. Takas kotiin. Ja toi pikkunen kans. Bad crabs. Moikka. Nyt se kasvaa kohti, sit se menee tonne meidän häkkiin. Boom. Okei, sit oli semmonen nappula, että me voidaan vaan odottaa. Otetaan maksimilepo.
174 tuntia. Aina halunnut... Ootas peruttu. 98 tuntia, sekä. No niin! Oho! Se on ollut aika kauan. Let's see. Nyt alkaa olemaan vähän myrskyäkin. Jes, taas. Katsotaas mitä tapahtuu. Vedetään se tohon, otetaan ko... Oh, kattokaa mikä myrsky. Tää on ihan täynnä! Ah! Wow! Ei! Se meni sinne vahingossa! Se meni sinne, koska mun poju on tossa! Mä olin niin innoissani mun sin... No niin, voi vitsin Bimbles. No, niiden aika ei ollut nyt. Sattuu varmaan kaikille siellä. Otetaan toi toinen sitten, sekin on varmaan täynnä. Tää oli harjoitusta vasta. Myrsky yllätti nimenomaan, se oli myrskyvika. On ikävä, että meillä on nyt vain yksi. Meidän täytyy siis nyt fast travelata kyllä satamaan ja myydä noin meidän ravut ja... Ostaa vähän pojuja näköjään lisää. Se nyt on opittu. Kokeillaan suusiksi nyt tätä hommaa. Voi siis sattua kenelle tahansa, muistakaahan se. Noni, tääkin on ihan täynnä rabums. Kaikki hyvin. Okei, ootas nytte. Otetaan toi ensin tohon. Nyt avataan luukku ja sit me kosketaan tohon. Eikä tohon vipuun. Näin. Homma hoidossa. No niin, hyvä! Voi. Siis joutuuks tän tekee käsin? Anteeks nyt, ihan oikeestikko? Meni semmosen pikkusiakin sinne näköjään. Siis mitä tässä nyt tapahtuu? On kyllä pelottavan näköisiä noihin hitto oikeesti. Kattokaa niitä. Ihan sikana kalaakin tuli sieltä. Oh, toi on varmaan liian pieni. Toi rare, kun se on ton värinen. Ei mitään haju. Nämäkin asiat siis selviäisivät tutoriaalissa. Vähän randomilla kyllä nyt heittelen näitä, mutta... Hitosti kalaa. Onks tähän mitään nopeampaa keinoa oikeesti? Nää pitää sortata käsin. Toisaalta niin ne sorttaa siellä oikeassakin elämässä. Niin se vaan on. Ihan käsityötä on. Kattomalla TV-ohjelmaan tietysti nämäkin asiat on opittu. Nää on kyllä hyvin. Nää on niin pelottavia, että en mä enää tiedä pystyis mä pelaa tätä enää. Ahaa, lol. Siis... Tässä voi niinku kattoo tämmöset asiat vai? Liian pieni. Miten mä pääsen pois tästä näkymästä? Hop. Okei. Okay. Sinne vaan. Liian pienihän nää on, mutta otetaan nyt. Otetaan ne mitä... Luoja meille soi. Aika työlästä klikkailua kyllä. Kauhean myräkkä ainakin. Sitten tässä pitää vielä varmaan yksi kerrallaan jokainen näistä pirkuleista laittaa tuota... Katos vaan, tossa se välkkyy punaisella, jos ei se kuulu tonne. Smart. Nyt vasta tajuin. Kato, jos tää on... Ja kyllä sä sanoit, joo. Ei, kun se on vaan meinaa, että se on punainen pino, vihreä pino. Joo, ei mitään, ei ollutkaan etu niin smart. Nyt onkin Eetu ismo idiot. Not today, chief. Not today. Sitkö me oikeesti otetaan näitä yksi kerrallaan tänne? Ei tää voi olla tällaista. Eihän tää nyt näin voi mennä. Joo, okei. Okay. I'm losing it. Jep. Eiköhän me... Käydään myymässä nää ja katsotaan miten paljon saatiin rahaa. Sitten me voidaan tota katsoa millainen tota kohtalo meillä oli. Maksettiin aika paljon kaikista näistä asioista tosin. Kallistahan nämä jutut on, mutta se on kyllä erikoista, että me ollaan yksin täällä. Se olisi kyllä hienoa, jos tuonne saisi joku autopilotin, ja ehkä sellaisen saisikin. Tässä oli jotain perkkejä, sä pystyt kehittämään tätä kapteenina ja niin poispäin. Ja se on ikävä, jos mä painan ohi tuosta reijästä ja painan tuota kaivon kantta, niin sit se pistää sen kiinni. Sanotaanko näin, että tää peli on kyllä suunniteltu niille, jotka elää ja hengittää tätä sarjaa. Tää on kyllä. Tää on tosi huonosti tehty tää peli oikeesti. On kyllä aika jänky juttuja tässä. En olisi ikinä uskonut, että pelaa tällaista. En missään nimessä. Crazy. Kala. Yhtäkkiä kala. Lokit voi syödä. Siis tää kestää ikuisuuden, että mä yksi kerrallaan otan näitä. Mä en pysty varmaan ottaa näitä enempää.
Ja sitten noi pikkuravut pitää heittää yksi kerrallaan tosta laidan yli. Miettikääpä sitä läppää. Tää on kyllä. En mä tiedä, voiko tää oikeesti olla näin. Siis tätä luukkuu mäkin mietin, mikä tää on, mut mä en pysty tekemään sille mitään. Ehkä sit jos mä otan tän eteenpäin, niin voiko mä tehdä tälle luukulle jotain? En. En. En voi tehdä. Mikä muu näistä ei aukea? Täällä on joku random kala. Ja yksi kerrallaan jokainen näistä kaloista lentää tonne. Joo. Tässä on kyllä nyt click and click peli. No ei tässä ei kyllä mitään järkeä. Mä en tiedä voisko nää jättää tähän periaatteessa. Sitten jätetään nää tähän ja sitten tehdään näin. Map. Mennään kotiin. Fast travel. Mennään 13 tuntia. Meillä ei ollut bensaa, mutta silti päästiin kotiin. Siis me tyhjennetään meidän saalis. Täällä oli se paikka, mihin pystyy myymään. Tässä pystyy tankkaamaan. Tankataan maksimit. 16 tonnia. Huh. Tännekö nää ostaa nää? Täällä on erilaisia kuningasrapuja. Sakkoja. Kaikki naarasravut, pienet tai kuolleet ravut, niin niistä tulee, okei. Tonni 900 sakkoja. Joo. Mietit, meidän pitäisi katsoa ne kaikki niiden sukupuolet ja kaikki. Joo. Okei, semmonen. Tää on ollut mun Steam-inventoriossa 4 vuotta. Vaan todetakseni, että bye bye.